Hei! Mikä sinun nimesi on? Hei. Olen John. Entä sinä? Nimeni on Anna. On ilo tavata sinut, John. Ilo on kokonaan minun, Anna. Mikä ihana päivä tänään onkaan. Todellakin. Aurinko paistaa ja puisto kuhisee energiaa. Niin varmasti. Käytkö täällä usein? Kyllä, nautin. Nautin raikkaasta ilmasta ja naurun äänestä. Entä sinä? Tämä on ensimmäinen käyntini. Täytyy sanoa, että olen vaikuttunut. Olen iloinen kuullessani tuon. Mikä toi sinut tänne tänään? Etsin rauhallista lukupaikkaa. Valitsinko oikean paikan? Ehdottomasti. Saatat jopa löytää inspiraatiota puiden joukosta. Kuulostaa ihastuttavalta. Tykkäätkö sinäkin lukea? Niin on. Rakastan fiktiota. Se antaa minulle mahdollisuuden paeta todellisuutta. Entä sinä? Pidän tietokirjallisuudesta. Nautin uusien asioiden oppimisesta. Mielenkiintoista. Minkä kirjan luit viimeksi? Sain juuri luettua kirjan keksintöjen historiasta. Se oli kiehtova. Kuulostaa kiehtovalta. On hienoa, miten keksinnöt muokkaavat elämäämme. Kyllä. On hämmästyttävää, miten luovuus ajaa edistystä. Mikä siinä kiehtoo sinua? Minua kiehtovat erilaiset kulttuurit ja niiden perinteet. Se on hieno kiinnostuksen kohde. Oletko matkustanut paljon? Olen matkustanut muutamissa maissa. Jokaisella on oma ainutlaatuinen viehätyksensä. Kuulisin mielelläni joskus matkakokemuksistasi. Mielelläni jakaisin. Ehkä kahvin äärellä. Kuulostaa täydelliseltä suunnitelmalta. Johan, mitä nimesi tarkoittaa? Nimeni tarkoittaa, Jumala on armollinen. Se kuulostaa kivalta, eikö niin? Niin on. Nimeni Anna tarkoittaa armoa. Meillä on sama teema. Kuinka mielenkiintoista. Valitsivatko vanhempasi nimesi jostain erityisestä syystä? Kyllä, he halusivat nimen, joka symboloi ystävällisyyttä. Entäpä vanhempasi? He pitivät sen äänestä ja merkityksestä. Mielestäni he tekivät hyvän valinnan. Olen samaa mieltä. Nimillä on usein paljon merkitystä. Pidätkö nimestäsi? Niin on. Vaikka joskus toivoisinkin sen olevan hieman ainutlaatuisempi. Ainutlaatuisilla nimillä on viehätyksensä. Nimeni on kuitenkin aika suosittu. Totta. Se on klassinen nimi. Oletko koskaan ajatellut sen vaihtamista? Ei oikeastaan. Tunnen yhteyden siihen. Oletko koskaan halunnut muuttaa omaasi? Olen harkinnut sitä. Ehkä jotain seikkailun haluisempaa, kuten Phoenix. Phoenix on kiehtova valinta. Se symboloi uudesti syntymistä ja voimaa. Juuri niin. Olisi hauskaa keksiä nimi, joka herättää uteliaisuutta. Niin varmasti. Mitä tekisit, jos sinulla olisi ainutlaatuinen nimi?
Taisin aloittaa esittelyn mahtipontisesti. Kuulostaa viihdyttävältä. Ehkä voisit jopa luoda taustatarinan. Kyllä. Voisin sanoa olevani matkailija kaukaisesta maasta. Se olisi aikamoinen keskustelun aloittaja. Tykkään siitä. Ehkä meidän pitäisi keksiä toisillemme hauskoja nimiä. Olen kiinnostunut. Mitä valitsisit minulle? Entäpä Starling, kirkkaalle persoonallisuudellesi? Tykkään siitä. Ja sinulle valitsisin Navigatorin, seikkailunhaluisesi vuoksi. Navigator kuulostaa kivalta. Pidän sitä kohteliaisuutena. Johan, missä kotikaupunkisi on? Olen kotoisin pienestä Maplewoodin kaupungista. Se tunnetaan vaahterasiirapistaan. Kuulostaa ihastuttavalta. Olen kotoisin vilkkaasta Riverton-nimisestä kaupungista. Riverton. Voin kuvitella, että se on täynnä elämää ja toimintaa. Niin on. Meillä on festivaaleja, markkinoita ja vilkas taideelämä. Maplewood on hiljaisempi. Meillä on viehättävä syysfestivaali joka vuosi. Syksy kuulostaa kauniilta siellä. Onko teillä jotain ainutlaatuisia perinteitä? Kyllä, meillä on vaahterasiirappipäivä, jolloin kaikki kokoontuvat naputtamaan puita. Kuulostaa hauskalta yhteisötapahtumalta. Mitä siellä tehdään? Keitämme mahlaa ja teemme tuoretta siirappia. Se on makea kokemus. Haluaisin kovasti kokeilla sitä. Mikä on suosikkimuistosi noilta festivaaleilta? Muistan kilpailleeni kavereideni kanssa siitä, kuka saa ensimmäisenä täyteen ämpärin. Kuulostaa kilpailulliselta. Rivertonissa meillä on musiikkifestivaalit joka kesä. Musiikkifestivaali. Kuulostaa jännittävältä. Millaista musiikkia teillä on? Siellä esiintyy paikallisia bändejä, ja jokaiselle löytyy jotakin poppia, rockia ja jatsia. Kuulostaa upealta. Haluaisin löytää sieltä uutta musiikkia. Sinun kannattaa käydä. Se vetää puoleensa ihmisiä kaikkialta vuosittain. Haluaisin kokea kaupunkifestivaalin energian. Se on melkoinen spektaakkeli. Mistä pidät eniten Maplewoodissa? Nautin rauhasta ja kauniista maisemista. Luonto on kaikkialla. Kuulostaa ihanalta. Arvostan kaupunkielämää, mutta luonnollakin on oma viehätyksensä. Ehkä voisimme vaihtaa kokemuksia. Voisin näyttää sinulle Maplewoodin. John, mikä on lempiruokasi? Sanoisin pizza. Se on monipuolinen ja herkullinen. Pizza on klassikko. Onko sinulla suosikkitäitettä? Rakastan pepperonia. Se lisää täydellisen määrän mausteita. Entä sinä? Pidän sushista. Tuoreessa kalassa on jotain erityistä. Sushi on kiehtovaa. Olen maistanut sitä muutaman kerran, mutta en ole koskaan oikein innostunut. Se voi olla opittu maku. Oletko kokeillut mitään epätavallisia ruokia? Söin kerran markkinoilla paistettuja sirkkoja. Ne olivat yllättävän rapeita.
Paistettuja sirkkoja. Se on seikkailun haluista. En ole kokeillut tuota. Entä sinä? Oletko maistanut mitään epätavallista? Maistoin kerran eskargotia. Se oli voinen ja valkosipulinen, aika hyvää. Etanoita. En olisi koskaan voinut kuvitella syöväni etanoita. Kuulostaa pahemmalta kuin onkaan. Maku on se, millä on väliä. Oletan sen pitävän paikkansa. Mikä on lohturuokasi? Makaroni ja juusto. Se tuo mieleeni lapsuuden ja tekee minut aina iloiseksi. Klassinen valinta. Pidän enemmän reilusta kulhollisesta chilian mukavuuden vuoksi. Chili sopii täydellisesti kylmiin päiviin. Teetkö sitä itse? Niin on. Nautin mausteiden kokeilemisesta. Entä sinä, makaronilaatikko? Lisään erilaisia juustoja ja joskus pekonia tuomaan makua. Kuulostaa herkulliselta. Meillä voisi olla ruokahaaste jonain päivänä. Olen valmis. Voisimme kukin valmistaa oman lempiruokamme. Kyllä. Makutesti, jolla selviää, kumpi on ykkönen. Johan, mitä teet vapaa-ajallasi? Nautin maalaamisesta. Se antaa minulle mahdollisuuden ilmaista itseäni luovasti. Maalaus kuulostaa ihanalta. Mitä sinä tykkäät maalata? Pidän maisemista. Luonto inspiroi minua. Entä sinä? Rakastan valokuvausta. Hetkien vangitseminen on intohimoni. Vaikuttavaa. Onko sinulla suosikkikuvauskohdetta? Nautin ihmisten kuvaamisesta rehellisissä hetkissä. Se paljastaa heidän todelliset tunteensa. Kuulostaa kiehtovalta. Minun täytyy ehkä opetella sinulta valokuvausvinkkejä. Kerron mielelläni. Mistä maalaamisessa nautit eniten? Rakastan värien sekoittamista. Se tuntuu taianomaiselta. Se on kaunis tapa kuvailla sitä. Oletko koskaan pitänyt töitäsi näyttelyssä? Minulla oli viime vuonna pieni näyttely. Se oli hermoja raastava, mutta palkitseva. Voin kuvitella. Taiteen jakaminen tuntuu varmasti uskomattomalta. Niin todellakin. Esitteletkö valokuviasi missään? Olen jakanut joitakin netissä, mutta haaveilen jonain päivänä gallerianäyttelystä. Se olisi mahtavaa. Uskon, että työsi ansaitsee tulla nähdyksi. Kiitos, John. Arvostan tukeasi. Mikä inspiroi maalauksiasi? Enimmäkseen vaihtuvat vuodenajat. Jokaisella on oma kauneutensa. Luonto todella inspiroi. Oletko maalannut mieleenpainuvia teoksia? Kyllä, maalasin auringonlaskun järven yllä. Värit olivat henkeä salpaavat. Kuulostaa upealta. Haluaisin nähdä sen jonain päivänä. Tuon sen mukanani, kun tapaamme seuraavan kerran. Voit kertoa minulle rehellisen mielipiteesi. John, tykkäätkö katsoa elokuvia? Ehdottomasti. Mikään ei vedä vertoja hyvälle elokuvalle. Entä sinä?
Olen suuri elokuvien fani. Rakastan sitä, miten ne vievät meidät eri maailmoihin. Juuri niin. Mistä genrestä pidät enemmän? Pidän komedioista. Arvostan hyviä nauruja. Komediat ovat mahtavia. Itse pidän enemmän thrillereistä. Ne pitävät minut jännityksessä. Jännityselokuvat voivat olla jännittäviä. Onko sinulla suosikkielokuvaa? Sanoisin Inception. Konsepti on ällistyttävä. Inception on loistava. Rakastan sitä, miten se leikittelee unelmien ja todellisuuden välillä. Mikä on suosikkikomediasi? Rakastan Grand Budapest Hotellia. Se on omalaatuinen ja visuaalisesti upea. Se on loistava valinta. Huumori on niin ainutlaatuista. Oletko koskaan nähnyt sitä ystävien kanssa? Se on mahtavaa ryhmässä nauramista. Kyllä, tein niin. Emme voineet lakata nauramasta tuolle absurdiudelle. Ryhmäelokuvaillat ovat parhaita. Katsotko mieluummin kotona vai elokuvateatterissa? Nautin elokuvateatterikokemuksesta. Valkokangas on lyömätön. Olen samaa mieltä. Tunnelma lisää elokuvan jännitystä. Lisäksi popcornit ovat pakollisia. Onko sinulla suosikkivälipalaa? Rakastan natsoja. Juustoisuus on vastustamatonta. Natsoja elokuvissa. Kuulostaapa herkulliselta. Niin on. Ehkä meidän pitäisi pitää leffailla lempiherkkujemme kera. Tykkäisin siitä kovasti. Voisimme valita komedian ja thrillerin vaihtelun vuoksi. Johan, pidätkö matkustamisesta? Rakastan sitä. Uusien paikkojen tutkiminen on yksi intohimoistani. Entä sinä? Olen matkailun ystävä. Jokainen matka tuo mukanaan uusia seikkailuja. Mikä on mieleenpainuvin paikka, jossa olet käynyt? Sanoisin Japani. Perinteen ja modernin sekoitus kiehtoi minua. Japani kuulostaa upealta. Mistä pidit siellä eniten? Rakastin kevään kirsikankukkia. Ne olivat henkeä salpaavan kauniita. Sen on täytynyt olla kaunis näky. Olen aina halunnut nähdä sen. Sinun pitäisi ehdottomasti mennä. Entä suosikkimatkakohteesi? Nautin Italiasta todella paljon. Historia ja ruoka ovat ainutlaatuisia. Italia on listallani. Missä kaupungissa kävit? Matkustin Roomaan. Arkkitehtuuri oli kunnioitusta herättävää. Voin vain kuvitella. Oletko kokeillut paikallisia ruokia? Kyllä, söin aitoa pastaa ja gelatoa. Se oli taivaallista. Gelato Italiassa on pakollinen kokemus. Mikä oli hauskin matkakokemuksesi? Eksyin Venetsiassa. Päädyin viehättävään pieneen kahvilaan, joten kaikki meni hyvin. Kuulostaa onnelliselta sattumalta. Kerran myöhästyin junasta ja päädyin paikallisille festivaaleille. Mikä onnekas hetki. Festivaalit ovat loistava tapa uppoutua kulttuuriin. Niin ne todellakin ovat.
Matkustaminen opettaa meille niin paljon maailmasta. Olen samaa mieltä. Jokainen seikkailu täydentää tarinoitamme. Minne aiot mennä seuraavaksi? Harkitsen Kreikan matkaa, saaret näyttävät upeilta. Kreikka kuulostaa täydelliseltä. Rannat ja rauniot olisivat uskomattoman tutkittavia. Johan, onko sinulla lemmikkejä? Kyllä, minulla on koira nimeltä Max. Hän on kultainen noutaja. Kultaiset noutajat ovat niin ystävällisiä. Mitä rakastat Maxissa eniten? Hänen leikkisä luonteensa. Hän tuo aina iloa päivääni. Onko sinulla lemmikkejä? Minulla on kissa nimeltä Whiskers. Se on aikamoinen persoona. Viikset on söpönimi. Mikä tekee hänestä erityisen? Hänellä on omituinen persoonallisuus. Hän rakastaa jahdata varjoja ympäri taloa. Kuulostaa viihdyttävältä. Tuleeko hän toimeen Maxin kanssa? Heillä on viharakkaussuhde. Joskus he leikkivät, toisinaan kilpailevat huomiosta. Klassikko. Max voi olla myös hieman kateellinen. Hän ei pidä valokeilan jakamisesta. On hauskaa, miten lemmikeillä on niin erilaisia persoonallisuuksia. Mikä on Maxin lempipuuha? Hän rakastaa pitkiä kävelylenkkejä puistossa. Hän nauttii muiden koirien tapaamisesta. Viikset viihtyvät aurinkoisissa paikoissa. Se nauttii hyvistä torkuista. Kissoilla on kyllä taito löytää täydelliset nukkumapaikat. Niin ne todellakin tekevät. Oletko koskaan ottanut Maxia matkalle? Kyllä, vein hänet kerran rannalle. Hänellä oli elämänsä parasta aikaa. Sen on täytynyt olla hauska seikkailu. Whiskers tosin pysyy mieluummin kotona. Kissat rakastavat mukavuusalueitaan. Oletko koskaan harkinnut hänen ottamistaan matkalle? Mietin asiaa, mutta pelkään, että hän stressaantuu. Se on ymmärrettävää. Jotkut lemmikit ovat sopeutumiskykyisempiä kuin toiset. Juuri niin. Ehkä voisimme joskus suunnitella lemmikkien leikkitreffit. Kuulostaa hyvältä idealta. Max haluaisi kovasti tavata viikset. John, mitä mieltä olet teknologiasta? Mielestäni se on sekä hämmästyttävää että turhauttavaa. Se muuttuu niin nopeasti. Olen samaa mieltä. Joskus tuntuu ylivoimaiselta pysyä kaiken perässä. Juuri niin. Kun opit yhden asian, jotain uutta syntyy. Mikä on turhauttavin tekninen ongelma, johon olet törmännyt? Kerran poistin vahingossa tärkeän dokumentin. Olin aivan murtunut. Voi ei. Tuo on painajainen. Minullakin on ollut omat osuuteni tekniikkaonnettomuuksiin. Mitä sinulle tapahtui? Yritin päivittää puhelimeni, ja se jumeutui tuntikausia. Luulin rikkoneeni sen. Kuulostaa stressaavalta. Onnistuitko korjaamaan sen? Kyllä, lopulta. Minun piti käynnistää se uudelleen. Oli helpotus, kun se toimi taas. Teknologia voi olla arvaamatonta. Onko sinulla suosikkilaitettasi?
Rakastan kameraani. Se auttaa minua tallentamaan kauniita hetkiä. Loistava valinta. Pidän tabletistani kovasti. Se on täydellinen lukemiseen ja piirtämiseen. Tabletit ovat niin monipuolisia. Käytätkö omaasi johonkin muuhun? Katson sillä joskus elokuvia. Se on kätevä matkustaessa. Kuulostaa hyödylliseltä. Itse tosin katson mieluummin isommalla näytöllä. Ymmärrän. Elokuvateatterikokemusta on vaikea päihittää. Ehdottomasti. Onko sinulla koskaan ollut teknistä vikaa esityksen aikana? Kyllä. Kannettava tietokone kaatui juuri ennen esitystäni. Se oli noloa. Tuo on painajainen. Kerran video epäonnistui tunnilla. Teknologia voi olla arvaamatonta, mutta se pitää elämän mielenkiintoisena. John, pidätkö muodista? Kyllä. Uskon, että se on hauska tapa ilmaista itseään. Seuraatko trendejä? Yritän, mutta huomaan usein olevani mukavuusalueellani. Entä sinä? Tykkään kokeilla erilaisia tyylejä. Joskus se onnistuu hyvin, joskus ei. Kuulostaa seikkailun haluiselta. Onko sinulle koskaan sattunut muotionnettomuus? Voi ei. Kerran minulla oli erilaiset kengät jalassa tärkeässä kokouksessa. Erilaiset kengät. Melkoinen lausahdus. Miten meni? Se oli kiusallista. Ihmiset huomasivat sen, enkä voinut lakata ajattelemasta sitä. Voin kuvitella. Minulla oli kerran ylläni mekko, joka oli aivan liian iso minulle. Tuntui kuin uisin siinä. Sen on täytynyt olla epämukavaa. Onnistuitko siinä? Yritin. Lisäsin vyön, jotta se näyttäisi paremmalta, mutta tunsin silti oloni vaivaantuneeksi. Muoti voi olla hankalaa. Mikä on sinun suosikkiasusi mukavuuden kannalta? Rakastan mukavia neuleita ja farkkuja. Ne ovat tyylikkäät ja mukavat. Klassinen valinta. Pidän enemmän hyvin istuvasta paidasta ja chinoista. Ne ovat mukavan tasapainoisia. Kuulostaa hyvältä. Pidätkö vaatteiden soppailusta? Kyllä, mutta usein soppailu tuntuu ylivoimaiselta. Vaihtoehtoja on niin paljon. Olen samaa mieltä. Joskus vain selaan paikkoja ostamatta mitään. Juuri niin. Ikkunasoppailu voi kyllä olla hauskaa. Niin on. Ehkä meidän pitäisi joskus mennä yhdessä ostoksille. Olisipa ihanaa. Voimme auttaa toisiamme löytämään täydelliset asut. John, oletko urheilufani? Niin olen. Tykkään katsoa jalkapalloa ja koripalloa. Entä sinä? Rakastan tenniksen katsomista. Ottelut voivat olla niin jännittäviä. Tennis on jännittävää. Onko sinulla suosikkipelaajaa? Kyllä, ihailen Serena Williamsia. Hänen päättäväisyytensä on inspiroivaa. Hän on uskomaton. Olen LeBron Jamesin koripallofani. Hänen taitonsa ovat vertaansa vailla.
Hän on legenda. Harrastatko itse mitään urheilulajia? Pelasin koripalloa lukiossa. En ollut niin huono. Se on vaikuttavaa. Pelasin tennistä muutaman vuoden. Se oli loistavaa liikuntaa. Tennis vaatii paljon kestävyyttä. Pelaatko vielä? Yritän pelata silloin tällöin, mutta en ole enää yhtä johdonmukainen kuin ennen. Elämä voi olla kiireistä. Mikä on suosikki urheilumuistosi? Kerran kävin suuressa tennisturnauksessa. Tunnelma oli sähköinen. Kuulostaa upealta. Muistan menneeni koripallootteluun ystävien kanssa. Se oli mahtavaa. Laivotteluissa on ainutlaatuinen energia. Seuraatko jotain tiettyä joukkuetta? Kyllä, kannatan Los Angeles Lakersia. Heidän historiansa on vaikuttava. Klassinen valinta. Minulla on tapana kannustaa New York Knicksia. Heillä on uskollinen fanikunta. Knicksillä on rikas historia. On varmasti jännittävää seurata heidän pelejään. Niin on. Meidän pitäisi joskus suunnitella katsovamme yhdessä pelin. Olisipa ihanaa. Voimme nauttia välipaloja ja kannustaa joukkueitamme. Johan, millaisesta musiikista pidät? Kuuntelen vähän kaikkea, mutta rakastan eniten rockmusiikkia. Entä sinä? Olen suuri popmusiikin fani. Se saa minut aina hyvälle tuulelle. Pop on mahtavaa. Onko sinulla suosikkiartistia? Kyllä, rakastan Taylor Swiftiä. Hänen sanoituksensa ovat niin samaistuttavia. Taylor Swift on lahjakas. Pidän enemmän klassisista rockyhtyeistä, kuten Queenista ja Rolling Stonesista. Nuo ovat legendoja. Mikä on suosikkikappaleesi Queenilta? Bohemian Rhapsody on mestariteos. Siinä on niin monta kerrosta. Se on loistava valinta. Rakastan hänen tarinankerrontaansa elokuvassa Rakkaustarina. Rakkaustarina on tarttuva. Oletko koskaan käynyt konsertissa? Kyllä, näin popkonsertin viime kesänä. Energia oli sähköistä. Konsertit ovat unohtumattomia kokemuksia. Kävin kerran rockfestivaaleilla. Se oli uskomatonta. Kuulostaa upealta. Näitkö bändejä, joista pidit? Kyllä, näin suosikkibändini livenä. Se oli unelmien täyttymys. Voin vain kuvitella. Toivon näkeväni Taylor Swiftin livenä jonain päivänä. Se olisi uskomaton kokemus. Mitä tekisit, jos tapaisit hänet? Olisin luultavasti sanaton. Haluaisin kovasti kertoa hänelle, kuinka paljon hänen musiikkinsa merkitsee minulle. Tosi siistiä. Kysyisin lempibändiltäni heidän luovasta prosessistaan. Johan, mitä halusit olla lapsena? Haaveilin astronautiksi tulemisesta. Avaruuden ajatus kiehtoi minua. Se on mahtava unelma. Halusin eläinlääkäriksi. Rakastin eläimiä. Eläinten auttaminen kuulostaa palkitsevalta. Oliko sinulla lemmikkejä lapsuudessasi? Kyllä,
Minulla oli koira nimeltä Buddy. Hän oli paras ystäväni. Onpa suloista. Minulla oli kilpikonna. Annoin sille nimeksi Speedy, vaikka se oli hidas. Speedy on hauska nimi kilpikonnalle. Nautitko sen hoitamisesta? Niin tee. Oli mielenkiintoista oppia hänen tavoistaan. Entä sinä ja Buddy? Vein hänet kävelylle ja leikin noutoa. Hän oli aina täynnä energiaa. Koirat tuovat niin paljon iloa. Muuttuivatko lapsuuden unelmasi kasvaessasi? Niin ne tekivät. Sen sijaan tajusin intohimoni valokuvaukseen. Se on mahtavaa. Minusta tuli astronautin urasta graafinen suunnittelija. Molemmat polut ovat luovia. Haaveiletko vielä avaruuden tutkimisesta? Joskus. Minusta se on edelleen kiehtovaa, vaikka en olekaan astronautti. Ei ole koskaan liian myöhäistä tutkia uusia unelmia. Mikä on nykyinen unelmasi? Haluaisin matkustaa maailmalla ja kokea erilaisia kulttuureja. Entä sinä? Haaveilen menestyksekkäästä valokuvaajan urasta ja tarinoiden tallentamisesta objektiivini läpi. Uskon, että saavutat sen. Lapsuuden unelmamme voivat muokata tulevaisuuttamme. John, puhutko muita kieliä? Puhun vähän espanjaa. Opin sitä koulussa. Entä sinä? Osaan jonkin verran ranskaa. Mielestäni se on niin kaunis kieli. Ranska on ihanaa. Voitko sanoa jotain ranskaksi? Varma. Bonjour, kommentoitko se avea? Se tarkoittaa, hei, kuinka voit? Kuulostaa kivalta. Kokeillaanpa. Hola, como estas? Se tarkoittaa samaa espanjaksi. Hienoa työtä. On hauskaa oppia eri kieliä. Niin on. Harjoitteletko usein ranskan kieltä? Yritän. Katson ranskalaisia elokuvia parantaakseni kuuntelutaitojani. Hyvä idea. Minun pitäisi katsoa espanjankielisiä elokuvia sanavarastoni laajentamiseksi. Ehdottomasti. Se tekee oppimisesta nautinnollista. Oletko koskaan matkustanut espanjankielisessä maassa? Kyllä, kävin Espanjassa viime vuonna. Se oli upea kokemus. Kuulostaa ihanalta. Pääsitkö harjoittelemaan espanjaasi siellä? Kyllä, tein niin. Oli hyödyllistä kommunikoida paikallisten kanssa. Haluaisin kovasti matkustaa Ranskaan ja harjoitella ranskan kielen taitoani. Sinun pitäisi. Se olisi fantastinen seikkailu. Entä jos haastaisimme toisemme oppimaan uuden lauseen joka viikko? Tykkään tästä ideasta. Se motivoisi meitä ja parantaisi taitojamme. Johan, missä näet itsesi 10 vuoden kuluttua? Toivon pääseväni matkustamaan maailmalla ja työskentelemään graafisena suunnittelijana. Entä sinä? Näen itseni menestyvänä valokuvaajana, joka tallentaa tarinoita ja hetkiä. Kuulostaa ihanalta. Onko sinulla mielessäsi jokin tietty unelmakohde? Haluaisin kovasti tutustua Islantiin ja sen upeisiin maisemiin.
Entä sinä? Haaveilen Japanin matkasta. Kulttuuri ja maisemat kiehtovat minua. Molemmat paikat ovat uskomattomia. Voin kuvitella, millaisia henkeä salpaavia kuvia ottaisitte. Ja voin kuvitella sinun vangitsevan Islannin luonnon kauneuden. Mitä pidät suurimpana muutoksena seuraavan 10 vuoden aikana? Uskon, että teknologia kehittyy edelleen nopeasti ja vaikuttaa siihen, miten työskentelemme ja olemme yhteydessä toisiimme. Se on totta. Mietin, miten valokuvaus tulee muuttumaan uuden teknologian myötä. On mielenkiintoista nähdä, miten taiteilijat soveltavat tyylejään ja tekniikoitaan. Kyllä. Toivon, että pystymme omaksumaan nämä muutokset ja pitämään luovuutemme elossa. Ehdottomasti. Uskon, että intohimomme ohjaa meitä, tapahtuipa mitä tahansa muutoksia. Yhdessä voimme tukea toisiamme matkoillamme. Ehdottomasti. Odotan innolla, minne unelmamme meidät vievät.